Niin, tervepä terve kaikille. Tässä olisi joku, niin mulla on 2 subaajaa ja yhdestä videosta on tykätty. Painakaa tästä 1000 likää. Eiköhän nyt let's go. Saakan katki housuun tuoda mun sukat tuolle. No. Pizza ja makkarat ja 20 minuuttia, mutta ei ole väliä kuinka, koska sitten tästä tulee aika hyvä, niin tulee paljon subaajia. Niin ja joka katsoo nyt tätä tai niin ottaa totta, niin painakaa sitten toinen kerran likää. Niin. Mulla on 10. Ei toi saa syötyä. Niin, se on vaan pienempi. Me hammer unnumetti, duudimetti. Miten? Mä vielä mietin nimeä, koska en mä tiedä. $145 näitä. Me ollaan iso. Niin tuosta vaikka. Eikä me ole varmaan syy. Tuolta se on totta Keniasta. Tulee lisää. No. Lol. Mikä nyt vetää suorastaan. No niin, nyt se kuolee tolle väylle. Tai normaalisöyneen. Oi! Vihollinen. Ei haittaa, että ei saa häiritä tämän videota tässä. Pitää antaa olla. Saattaa jossakin vaiheessa lakaa liian huono netti, koska langatonta, niin sitten se vähän on huonoa. Juttu. Taas toi miten oikeesti? Äsken oli joku random pelaaja siellä. No Sitä 90, oho. Finland syö tosta kyllä. Ai. Terveisiä Ollille ja Bonner. Nyt osaa. Jos ootte, niin mä syön teitä. Mä haluan. Nyt mä haluan syödä. Haluan syödä nyt sen Saameri-Suomen. Saameri-Suomi tulee nyt, et sä me syömään. Tynkäs sieltä. Ankkuri treeno. Split. Nice. No niin, mitä? Aha. Vähän. Nice. Oikeesti nice. Nice. Tosta oli
Boris. Minä työn tästä. Koska mun pieni saatelka, mä oon ollut eka. Ei näitä vai syö. Vitsikö se oli hyvä se. Mä vaan syödä senne. Plittasin vaan tosta. Noob games. Noob games. Noobi game. Skyrups. Aina saa syötä kuitenkin. Afkariin, kato. Kato. Kato mun taktiikka. Kato. Ups. Kato. Ei koko mene. Kato. Nyt oikeesti sais jotakin. Kauan splitti runi. Huhu. Tää kyllä on studios, niin ootte kyllä aika. Sitten teillä on aika vähän nuotti. Niinkö yksi lakaa. Ei pääs. No niin pääsiä se sitten. No me ollaan 6 oikein. Mä oon ollut ykkönenkin ilman videota. Se voi olla niin vaikeaa. Niin kuusi. Vai TV on niin aina. Varmaan ei tässä ole rankaakin saada. Tulkaa tänne loppuun. Täällä on joulupuhkisot lohojoja. Kun Groutopierssä ei oo tullut Groutopista. Vähän nyt. En tee vähän aikaa varmaan videoita. En väikaan saata tehdä videota. Koska mä oon skämmännyt ja tehnyt skämmivideota. Mä en keksi siitä mitään. Mutta ei sillä väliä. Sitä tulee sitten, kun on saanut vähän väjälle ja sitten se hyvä kamaa. Koska mulla on nyt aika nuupikamoja. Eikä mitään semi-hyviä. Ja oikeesti nuup. No. Niin, ootteko tullut kokin kanavi? Käykää ihmeessä katsomassa. Se on mukaan, se on toi, en mä muista mikä se mut joo, eiköhän tässä sitten kun kuollaan, niin muilta syyttä kotos splitikin. Split. Kato. Jos mä saisin ton, niin mä olin varmaan aika ilo, mikä on toi Notimer for Space. Baby. Ui! En saa sitä jäsyä. No. Eikä? Jops, äkkiä karkuun. Noob timer. En mä mene äkkiä. Mene. Mini. Et sä kun pääse. Ei. Tähän. Vetin. Mun on nyt noihan saamarin hyvin lautta. Mutta ei mä mene tuon lahtiin. Se on hitaampi ja vaikea. Kato. Noob time. Nyt pitää vedä palloa. Mitä vittuja? Nyt tulee syömään mun pallon. Tuu, mä otan sen tällä isolla pallolla. Tulee. Tulee iso, no muu sitä tulee. Ui vitsi, mä oon nyt Anna sassa.
Ai! Jaa, tule. Ei haittaa sitä. Vähän aikana tullut akordiosta videossa tai saata. Ei tästä jaksa tehdä videota. Miten mä pystyn tän lopettamaan? Pääsen tästä. Mä kuolen näin piikkipensaisiin. Vittu, mä kuolen. Syötetään jollekin nää pikkuset vaan. Tulkaa syömään. Namussa täällä on tavaraa teille. Tuolla on varma. No niin, nice. No, mikä leaderboardin? Mä en saa pois tosta. Oops, time. Onko tää? Ei lakaamaan mitään. Eikä tää nyt oo tässä. No joo, se on monta sitä. Ei me saa sitä pois etää. Kis. No niin, syötetään jollekin vaan. Osa tästä näin. Tapetaan itsemme vaan. Mä en jaksa enää tätä pelata. Mä vaan... Oikeesti. Tää... Ota toi pala. No. Oikeesti. Doke, kiusaa Doke. Tulee Ups! Ei vitsi. Splittasin ihan turhaa. On splitterino. Noob timer. Tosta pois. Niin ja... Älä... Tekee vaan käykää tilaamaan. Sun ihan hyvä. Tekijä. Voidaanko slottaa? Puudi. Oi, nice. Kato, mä splittan ton takia. Oi, sen... Nyt pitää olla varovainen, että noin nuupit ei saa meitä. France. Nyt jos se splittaa, mulla on niinku vähän puhuttu. Noob. Ups. Ups, ja on noin kyllä. Noob timer. Noobs time. Mihin. Kolmas. Se meni joku neljännes. Karkuun ja lujaa. Halleluja. Oi Saamer. No syötetään vaan Franselle.
kun eiköhän se olisi jo moro.